Moi kaikki! Eli siis nyt ei tullut pitkä aikaa videota, koska me oltiin niinku edellinen viikko Turkissa. Ja siis mun piti kuvata sieltä My Day, mutta sitten mä muistin just kun meidän kone nousi, että ai niin mun tabletti jäi kotiin, eli siis mä en voinutkaan kuvata sitä. Ja siis tässä videolla mä ajattelin kertoa vähän siitä matkasta ja näyttää ostokset. Eli siis mun lemppariostos oli ihan perus pitkävartiset Converset. Ja siis nämä maksoi 30 liiraa eli 10 euroa. Sitten on Hollisterin huppari, joka on mulle vähän iso, mutta ei se haittaa. Ja siis tässä on tällainen, että on tämmönen harmaa ja sitten täällä on pinkki toi huppu sisältö tai toi. Ja tää maksoi 60 liiraa eli siis 20 euroa. Sitten mä ostin Twixiä. Ja siis täällä on niinku 5x2 eli siis 10 patukkaa. Ja näitä saa Suomessakin, mutta ei se mitään. Sitten mä ostin Milka Oreota, josta mä oon jo puolet syönyt. Mä avasin täällä lentokoneessa. Mut siis tää maksoi 1 liiran, eli siis 33 senttiä. Ja siis mä vein vaan niin kavereista Jennalle ja Astalle tuliaisia. Ja mä vein siis molemmille samanlaiset tuliaiset, eli siis nutellatikkuja. Ja mä en tiedä paljonko tää maksoi, koska äiti osti nää lentokoneesta. Koska siis näitä ei myyty siinä missä meidän hotellin lähellä. Tai ainakaan missään kaupungissa missään kävin. Niin siis mä nukuin koko lentokonematkan ja siis äiti osti näitä lentokoneesta. Joten siis en tiedä paljonko maksoi. Sitten on tämmöset, niinku missä on 4 keksiä, tämmöset Oreo-paketit. Ja tää maksoi kai 2 liiraa eli 66 senttiä. Sitten on tämmöstä niinku mansikkakiekkopurkkaa. Ja tääkin maksoi kai 1 liiran eli siis 33 senttiä. Sitten on molemmille tämmöset avaimenperät. Ja siis tää on 2 euroa. En tiedä paljonko on liiroina. Mut siis. Ja sitten mä ostin 2 tämmöstä purkkaa. Toinen on tommos niinku appelsiini-sitruuna. Sitten toinen on tommosta appelsiinimansikka. Ja siis tän toisen mä oon avannut lentokoneessa. Ja nämä molemmat on siis sieltä niinku tän näköisiä. Et siellä on niinku 14 purkkaa. Tollain. Ja sitten mä vein luokalta tämmösiä karkkeja. Ja näitä on niinku appelsiini, mansikka ja sitruunamakua. Varmaan huomaatte, että tää on auki. Tai mä avasin tän, koska mun piti laskea, että paljonko täällä on. Ja kun mä vien nyt tän bussin kouluun, niin mä varmaan laitan nää karkit minigrip-pussiin. Ja heitän tän bussin roskiin. Ja siis siellä oli niinku ihan sikahyvä sää, mutta niinku parina päivänä siellä aamulla vähän sato. Mut siis siellä sato sillain, niinku, että siellä oli tosi lämmintä ja tällain. Eikö mitään? Mut siis siellä sato niinku ehkä 4 minuuttia ja sitten oli taas täys aurinko. Ja sitten se lento lähti pois sieltä 6 aamulla.